Yhä useampi kärsii masennuksesta ja moni ei saa hoidoista apua. Masennuksen hoitoon on kehitetty uusi menetelmä, transkraniaalinen magneettistimulaatio, lyhyesti TMS. TMS on kliinisesti hyväksytty masennuksen hoitomuoto. Se on turvallinen ja tehokas hoito, eikä aiheuta lääkehoidoille tyypillisiä sivuvaikutuksia. TMS:llä stimuloidaan aivojen aluetta, jonka tiedetään liittyvän tunteisiin ja mielialaan. Stimulointi kasvattaa alueella olevien hermosolujen aktiivisuutta. Suomalaisen Nextimin kehittämällä TMS:llä stimulointi yksilöidään ja kohdennetaan jokaisen potilaan oman aivoanatomian mukaan. Nextimin TMS tarjoaa laadukasta masennushoitoa, joka vaikuttaa suoraan aivosoluihin. Me Nextimillä uskomme, että on tärkeää, että terapia annetaan juuri oikeaan paikkaan potilaan aivoissa. Siksi käytämme pitkälle kehitettyä 3D-aivomallinnusta, jotta TMS voidaan ohjata aivoissa oikeaan paikkaan. Lisäksi mittaamalla aivojen aktivoimiseen tarvittavan kynnysarvon varmistamme, että jokainen potilas saa stimulaatiota oikealla ja itselleen sopivalla voimakkuudella. TMS:llä aivoja stimuloidaan pään ulkopuolelta, kalloon tai ihoon kajoamatta. TMS ei aiheuta lääkehoidolle tyypillisiä sivuvaikutuksia. Kliinisissä tutkimuksissa TMS:n yleisimmiksi sivuvaikutuksiksi on ilmoitettu lievää päänsärkyä noin 50% potilaista ja päänahan kipua tai epämukavaa tunnetta noin 1/3 potilaista. Jokaisen hoitokerran jälkeen potilas voi siis jatkaa omia arkitoimiaan. Haluamme TMS:n avulla tarjota potilaille uudenlaista terapiaa masennuksen helpottamiseksi ja antaa heille mahdollisuuden saada oma elämä takaisin.